Uskomme Pertekissä visioon, jonka mukaan jokaisella työntekijällä on oikeus hyvään johtamiseen. Tämä antaa myös mielekkyyttä ja syvempää merkitystä omaan työhömme. Olemme kehittäneet ja kehitämme jatkuvasti älykkään johtamisen teoriaa, joka pyrkii olemaan uusi innovatiivinen lähestymistapa tämän päivän johtamiseen. Korostamme, että johtamisessa pitää tietenkin käyttää rationaalista ja käytännöllistä älykkyyttä, mutta niiden lisäksi tarvitsemme paljon emotionaalista ja henkistä älykkyyttä, kun johdamme itseämme ja muita. Älykäs johtajuus lähtee itsensä johtamisesta. Lisäksi tarkastelemme, miten me johdamme yksilöitä, miten me johdamme tiimejä, miten me johdamme hajautettuja tiimejä, miten johdamme verkostoja tai jopa ekosysteemejä. Kuitenkin itsensä johtaminen on kaiken johtamisen pohjalla ja se antaa myös hyvät mahdollisuudet ymmärtää globaaleja, monimutkaisia ekosysteemejä, joissa tänä päivänä työskentelemme.